Kappale Vedestä nousee kasvi. Kappale vuodelta 1987 niin sanotulta siniseltä kaudelta, niin te ehkä tiedätte tuotantoni jakantuu jaksoihin. Vuodet 1977-79 niin sanottu sininen kausi, ja silloin sen jälkeen käynnistyy niin sanottu musta kausi, joka jatkuu yhä. Näihin kahteen jaksoon voidaan tuotantoni jakaa. Niin sitten tulee se keltainen kausi sen jälkeen. Aivan. Itse asiassa tulee kultainen kausi. Sitä odotellessa Vedestä nousee kasvi. Älkää nyt riehaantuko vielä. No panic. Aamulla kun horsmat kukkivat rautatien penkereellä. Kun metsä on lasia ja valaistu väriaineella. Odotan sinua luona vanhan tammen aamuun asti. Vedestä nousee kasvi. Olette suuremmoinen yleisö. You are a wonderful audience. And it's a pleasure to be with you here tonight. Nyt sen murhan. Lapset siis tänään elukauppaan tekivät retken. Turhan. Mikään ei kestä, vanha valta murtuu. Paitsi yksi. Vedestä nousee kasvi. Olette suuremman yleisö. Saanko pyytää vielä kaikki yhdessä tunteella? Olkaa hyvä. Vedestä.